tietenkin kokonaisuus ratkaisee, erikoispoimi vähän täydentää kaikkia muuta. Laukaukset, no se, että se haukkuu sinne laukauksia kohde, kun meillähän on täällä paukku ärtyisä, joka tarkoittaa sitä, että se osoittaa aggressiota sitä ääntä kohtaan, niin aggressiotahan se ei, se haukkuu silleen niin ilmoitushaukkua, että hei, jossain joku putoaa ehkä kohta sorsa. Että se on semmoista ilmoitushaukkua, se ei ole semmoista aggressiivista, niin se on laukausvarma. Se, että se reagoi positiivisella tunteella siihen, siihen laukaukseen ja samalla lailla molempiin, niin se aiheuttaa tuon laukausvarma rastipaikan. Juoksepäästävyys, kuinka se ottaa vieraan tuossa vastaan. Tulee, kun sitä kutsutaan ja sitten tarjoaa, että tuossa pylly, voi rapsuttaa siitä. Että se ei niin sanotusti välitä vieraista, niin kuin itsekin sanoit. Että se tulee kyllä, sietää kosketuksen käsittelyn, mutta ei sillä ole mitään tarvetta jäädä vieraan kanssa tekemään sen syvempiä tuttavuuksia. Voit rapsuttaa, jos nyt siinä olet. Eli se on plus 2 luoksepäästävän aistuksen pidättyväinen. Kovuus, kuinka se muistaa ikäviä tilanteita. Mitä sille aiheutetaan, erikoistukena on haalari. Koirahan, no se ensimmäinen kävely siihen vähän niin sanotusti epäonnistui, jolloin se pääsee vähän jo katsomaan sen haalarin siinä. Ja sitten kun te kävelette uudestaan siitä ohite ja se räpsähtää, se vähän säikähtää sitä kyllä, ja sitten kun te menette siitä ohite, niin se kävelee kyllä aika reippaasti siitä ylite. Mutta sitten me nähdään sitä pehmeyttä tuolla pimeässä huoneessa. Pimeässä huoneessa käy sillä lailla, että kun me tullaan sisälle, se lähtee juoksemaan suoraan eteenpäin ja törmää Marjon jalkaan. Ja kun se törmää Marjon jalkaan, niin se aiheuttaa sen, että se tulee takaisin sinne ovelle ja sitten se ei pysty enää etenemään. Niin kuin sitä. Se jää siihen, tietokone aiheuttaa se valo-osio siihen ja sittenhän se jää niin kuin lähestulkoon siihen, että sitten sitä tarvitaan auttaa. Et se on tavallaan se pehmeys, mikä sieltä tulee sitten esille. Et siellä on sitä pehmeyttä sen verran, että se muistaa, että tuolla päin tapahtuu jotain ikävää, joten välttämättä nyt en sitten enää mene sinne. Että kovasti se haluaa tulla, se nousee, haistelee ja yrittää ja joo, sä oot jostain ehkä siellä, sieltä tulee se, että se on plus 1 hieman pehmeä. Ja sitten se, mikä näkyy sitten taas se, että se vähän niin kuin törmäilee noihin asioihin, joka saa sen näyttämään ehkä kovemmalta kuin se on, niin on sen temperamentti. Jos niin kuin katsotaan koiran ulkoista olemusta, se tuossa alussa sehän vain istuu ja on, ja sitten kun te kävelette, se kävelee aika rauhallisesti tuossa sun perässä, niin se antaa vaikutelman kohtuullisen vilkkaasta koirasta. Mutta sitten kun jotain tapahtuu, niin sitten se, niinku, se kelkkaakin, niin se niinku, menee siihen. Mutta sitten se ei niinku, välttämättä ole ihan varma, että mihin se meni. Ja sama todennäköisesti tapahtuu vähän tuolla haalarillakin. Että se temperamentti tavallaan vähän niinku, vie siitä, sen niinku, pään sisäinen mielen vilkkaus on nopeampi kuin se sen ulkoinen hapitus. Ja sen takia, että rasti on kohdassa plus 1 erittäin vilkas, mikä välttämättä voi niinku, tuntua vähän kummalliselta siihen sen ulkoiseen rauhalliseen olemukseen verrattuna, mutta se kuvaa enemmän sitä sen pään sisällä tapahtuvaa vilkkautta. Hervorakenne, kuinka se kuormittuu testin aikana? Testin tarkoitus on kuormittaa koiraa. Katsotaan, miten se pystyy palautumaan näistä tilanteista. Siitä näkee hyvin, se saadaan järkytettyä sitä tuolla radalla, saadaan aiheutettua sille epämiellyttäviä tilanteita. Ja sitten kun videoltakin katot, niin näet, kun se aina tilanteiden jälkeen se ravistelee itsensä. Eli se niin kuin ravistelee sen pahan tunteen pois, mikä sille tulee. Saadaan kuormittua ja se pystyy purkamaan niitä tuntemuksiaan sitten ihan normiajoissa. Eli se on plus 1 hieman rauhata. Jonkun verran piippailua ja semmoista tapahtuu. Pahin paikka sille on, kun se jää yksin tuohon seinään. Siinä se on hyvin hyvin levoton ja se haukku, mikä sieltä tulee, niin se on haukkua sun perään, ei hyökkää jää kohtaan. Taisteluhalu, kuinka se nauttii leukojen lihasten käytöstä päästäkseen päämääränsä. Erikoiskokena on se leikki. Sehän seurailee kyllä sitä liikkuvaa esinettä. Ja se muutaman kerran vähän ottaa sen suuhun, mutta vetämistähän sillä ei tapahdu. Ja niin kuin sanotkin, rotu on noutava koira, sinne ei ole tarkoituskaan raivokkaasti vetää lelua. Sitten on mahdollisuus taistella näitä uhkia vastaan. Pikkasen nähdään kelkalla, pikkasen nähdään tuolla puolustuksessa sitä, niin kokonaisuuden taisteluhalu on minus 1 pieni. Puolustushalu, kuinka se puolustaa teidän pientä laumaa, kun te olette kahdestaan liikenteessä. No, sitähän se puolustaa ihan kunnolla. Se pysyy tuossa edessä hyvinkin pitkään. Ihan kun hyökkäjä tulee lähelle, niin sitten se vähän vaistaa tuohon sivulle, mutta kun hyökkäjä menee pois, niin se tulee taas siihen eteen. Et siinä se on niin kuin tosi tomerana ja niin kuin yrittää karkoittaa hyökkäjän pois. Sitten kun hyökkäjä tulee ystävällisesti, niin siinäkin se palautuu ja hyväksyy hyökkäjän. Toki se ei halua tehdä syvempää tuttavuutta hyökkäjän kanssa, mutta ei sillä ole myöskään mitään aggressioita hyökkäjää kohtaan. Puolustushalu on täten plus 3 kohtuullinen hillitty. Terävyys,
kuinka se käyttää aggressiota, miten se puolustaa itseensä tuossa seinässä. No, kun sä jätät sen siihen, niin se on hyvin levoton. Se vähän pyöriskelee siinä. Sitten mä tuun aika nopeasti sieltä esille. Se näkee, että mä tuun, se vilkaisee mua, jonka jälkeen se keskittyy kokonaan haukkumaan sinne sun perään. Ja se välillä vilkaisee mua ja sit se, niin kun, et se ei halua ollenkaan keskittyä hyökkääjään, vaan se niin kun enemmänkin haluaa pois siitä tilanteesta. Tuun siihen aika lähelle, se tilanne ei muutu miksikään, se koira toimii koko ajan samalla lailla. Et se niin kun on katsomatta, yrittää olla kaiken tapaa katsomatta mua ja keskittyy vaan siihen, että miksi sinä jätit minut tänne, kun tuolta tulee joku hullu. Mutta aggressiota siinä ei ole. Eli se on plus yksi P-koira, joka sitä lainkaan terävyyttä. Ja sitten kun mä olen ystävällinen, niin hyväksyy tietenkin mut ihan ongelmitta siinä. Toimintakyky, koiran itsenäinen rohkeus, järkevä järjestelmäinen toiminta. Erikoiskokeena on kelkka, jossa on uhka. Siinähän se säikähtää hyvinkin kovasti, se on niin kun vetäsee itse aika tiukalle siinä. Ja sen verran se tarvitsee apua, että kun mä tuun siihen lähelle ja alan juttelemaan sulle, niin sit se keräilee itsensä ja tulee sieltä mun puolelta siihen ja haistaa sitä kelkkaa. Eli siinä tuli tavallaan niin kuin ulkopuolinen apu. Ja sitten tuolla pimeässä huoneessa, niin siellä tulee siitä pehmeyttä enemmänkin näkyviin, että sitten se niin kuin jumittaa sen koiran ihan kokonaan. Ja siellä tarvitaan sitten niin kuin apua enemmänkin. Se ei ole niin kuin sillei pelokas, että se ei, niin kuin, se ei pelon takia uskalla liikkua siellä, vaan se ei uskalla liikkua sen pehmeyden takia, koska sitten se miettii, että jos se taas törmää johonkin. Mutta toimintakyky kokonaisuutenaan on plus yksi P, kohtuullisen pieni. Sitten kun lasketaan pisteitä yhteen, niin loppupisteet on 97 ja koiralle ainutlaatuinen kokemus.